Joulu. On se niin mukavaa. Kun pääsee viettää ihanaa aikaa rakkaiden kanssa. Ja ne, jotka ei pääse paikalle, niin ne lähettää ihania joulukortteja. Pena! Tules tänne, niin katsotaan nää läpi. Pena, pistä se pleikkari pois ja tuu tänne. Ei tää oo pleikkari, vaan tää on Super Pocket. No ihan sama. Tänne sieltä. Okei. Hyvä kotirouva. No niin, aloitetaan. Hauskaa joulua ja hyvää uutta vuotta toivottaa Terhi ja kotiväki. Ihanaa, Terhi jaksaa joka vuosi. Hauskaa joulua toivotan. Seuraasi täällä odotan. Tää on Erkiltä. Heitä se pois. Hyvää joulua toivottaa kissat. Tää olikin se muoma. Paskaa joulua. Mitä? Paskaa joulua toivottaa Fueados. PS. Hyppää takkaan sossuakka. Perhana! Kuka tää Fueados luulee oikein olevansa? Tässä kuoressa oli mukana lappu, missä on osoite. Ehkä hän pisti sen mukaan, jotta voisit vastata. Täällä se lappu! Aha, ai tuolla se asuu! Nyt se saa kuule tuperapinat! Kyllä käy sitä tyyppiä sääliksi. Hito Honda. Terve! Te tuutte tavallista myöhempään, mutta ei se haittaa. Kiva, kun taas kuitenkin tulitte. Muniskin on matkalla tänne. Nyt alkaa taas olla vähän sellaista niin kuin ennen koronapandemiaa. Strombolista ei ole kyllä kuulunut eikä näkynyt vielä mitään. Mä alan pikkuhiljaa luulla, että korona sai sen tai jotain. No, saa sitten nähdä. Munis taisi tulla. Mennään päästään nyt sisään. Toi ei kyllä kuulosta häneltä. Siis kuka sä luulet olevas, kun pistät ihmisille tämmösiä kirjeitä jouluna? Mitä kirjeitä? Nyt leikitään tyhmää, kun tarja tuli ihan kotiovelle saakka. No kuule, se ei onnistu. Valmistaudu ottamaan Shungoku Satsu vastaan. Mikä? You win! Perfect! Anna olla viimeinen kerta, kun lähetät tommosia kenellekään. Siis Tarja Halonen. Presidentti Tarja Halonen. Tuli sun luo ja hakkas susta paska pihalle. Joo. Ja se puhuu jotain kirjeistä, mut en mä oo sillä mitään kirjat lähettänyt. Sit kyllä kuulostaa, et sut lavastettiin. Luulen näin. Mut kuka lavastais mut tällä tavalla?